Varoitamme, että seuraavat otokset saattavat sisältää materiaalia, joka kauhistuttaa herkempää katsojaa. Näin jälkikäteen kun ajattelee, niin olihan se niinku liian lupaavaa tavallaan alun perinkin. Hymyjä, aurinkoa, kirkasta jäätä, ihan flyykeliä. Sillä sitä markkinoitiin. Sillä mutkin tähän niinku mukaan otettiin. Sitähän ei silloin vaan tiennyt. Mutta pikkuhiljaa se alkoi paljastua sitten. Pintajäätä, sohjoa, pelkoa. Ennen kaikkea sitä pelkoa. Jatkuva pelko siitä, että mitä tapahtuu seuraavaksi. Mitä sä tarkoitat tällä? No tää retkiluistelu on ihan klassinen tämmönen pyramidihomma, että koko ajan koitetaan edetä niin kuin seuraavalle tasolle ja päästä ylöspäin sillä retkiluisteluasteikolla ja lisää kilometrejä ja lisää retkiä ja niin edelleen. Ihmisestä otetaan ihan kaikki irti. Ja sitten ehkä tää tietynlainen niinku sadismi, mikä siihen liittyy, että se oli ehkä itselle semmoinen kauhein yllätys. Tämä nöyryttäminen kuuluu ihan niinku joka tasolle, ihan siitä tulokasretkistä lähtien. Se lähtee oikeastaan siinä tulokasretkillä, se on vielä naamioitu tämmöisen jääturvallisuuden muotoon, että ihmiset laitetaan ryömiin siellä jään pinnassa ja uskotellaan, että se on sitä pelastautumista. Ei siinä ole pelastautumisen kanssa mitään tekemistä. Tämä on ihan puhtaasti sitä, vaan että halutaan nöyryttää. Mutta se kuitenkin menee sillä vielä läpi, että ihmiset ei siinä vielä ajattele niin paljon sitä, että kuinka ikävää tämä on. Siinä luvataan kaikki, että luvataan, että on tulossa hienoja retkiä ja tosiaan hienoja jäitä. Sitten on tämä rakkauspommitus, että hymyillään ja ollaan mukavia ja jotenkin se on inhimilliseen aikaan tulokasretkiä ikinä järjestetä normaaliretkiaikoihin, että nehän on mukavasti aamupäivällä tai jopa illalla. Se vielä menee tällainen. Ja sitten tietysti vältetään siitä, että sauvoilla niillä ei hakata siellä vielä tulokasretkillä ketään. No siitä sitten päästään tavallaan sille luistelijan tasolle ja se on se perustaso, missä suurin osa jengistä on. Koitetaan päästä retkille, ne on yleensä täynnä, ei onnistu. Ne, ketkä pääsee, ne vaiennetaan siellä retkillä. Siitä pääsee sitten ylöspäin, on tämmöinen apuvetäjä tai omatoimitaso. Ennen puhuttiin omatoimitasosta. Se oli tehty ihan näille hankalille ihmisille, jotka sitten kyseli kysymyksiä. Ja näillä omatoimiretkillähän oli hyvä sitten kadottaa niitä ihmisiä. Laitetaan ne luistelee jonnekin tonne Lahden pohjia. Siellä kiertää varmaan vieläkin tietynlaisia omatoimiporukoita. Ei ne ole ikinä palannut. No ne, ketkä tämän rääkin kestää, niin jatkaa niillä perusretkillä ja siellä tosiaan siellä mieli murretaan pikkuhiljaa. Pysytään jonossa, pidetään turvavälejä. Ei ohiteta vetäjää ikinä. Näitä temppuja on. Joskus voidaan sitten hankalimmat tapaukset pistää sinne kärkeen. Se on ihan tyypillistä. Ja sitten kun näiden luistelijoiden mieli on murrettu ja ne on käynyt ehkä sen oma toimiapuvetäjäkoulutuksen, niin sitten ne onkin ihan valmista kamaa tonne vetäjäkoulutukseen. Se mieli on murtunut jo. Siinä kaikki tekee niin kuin halutaan. Näin tää rundi vaan pyörii. Jos joku yrittää puhua, niin kyllä siihen löytyy keinot siihen hiljentämiseen. Tilataan liian pieni välikuivapuku, puristaa joka paikasta ikävästi. Tylsytetään luistimet. Koita tylsillä luistimilla luistella. Ei onnistu kovin helposti. Sitten tää sauvalla hakkaaminen, niin sehän on ihan perusjuttua retkiluistelussa. Et kyllä jos joku alkaa puhua, niin aika nopeasti se pakotetaan tähän yhteisön omertaan. Se on kauheata. Miksi sitten sä halusit puhua? No ihan siis, ettei kukaan ei enää niinku hairahtaisi näihin valheellisiin lupauksiin. Kattelisi niitä hienoja kuvia ja videoita, mitä siitä lajista tulee. Se on ihan niinku, se on niin huijausta kuin voi olla. Ja toisekseen sitten, niin kyllähän tämä vaikuttaa niinku henkilökohtaisesti, että kaikki menee. Kotiasiat, työ,
Kaikki. Mulla on mennyt ihan kaikki. Mä toivon, että ei kukaan joudu kokemaan tätä. Tätä dokumenttia varten saimme käsiimme harvinaislaatuista materiaalia. Rohkea retkiluistelija Naukkis kuvasi tämän piilotetuilla kameroilla, kun hän oli yhdessä luistelemassa niin sanotun kaverinsa Rampen kanssa. Aina aika paljon hymyilee näissä kaikissa videoissa ja näyttää, että tämä olisi niinku jollain tavalla mukavaa touhua, mutta en mä tiedä, aamulla 7 ylös ja siitä sitten laitetaan ahdistava kumiasu päälle ja pakotetaan tommoseen Skodaan, joka kohta mut tulee hakee. Ei tässä mitään vapaaehtoista ole enää nykyään. Siis onks mun ihan pakko luistella tänään? Kyllä, sun on aivan pakko luistella. Paska. Tähän lajiin houkutellaan siis jollain kuvilla jostain Norjan vuonoilta ja Ruotsin tuntureilta. Uskotellaan, että tämä laji olisi semmoista, mutta kyllä se tosiasia on, että ollaan täällä Satakunnallaan Las Paluksessa, niin tämmöistä hiton ruovikkoa. Tää on lunta joka paikassa. Jäätä ei edes oikeastaan näkään. Nautin luistelusta. Sitä tämä on. Kirkkaita kuvia, aurinkoisia säitä. Ja sitten tää on niinku tämmöstä. Joka Jumalan kerta. Aina mainostetaan, että jotain retkien väitä pääsee syömään näillä reissuilla, mutta kyllä ne on syömättä. Ja sitten muka tämmöstä reipashenkistä toimintaa. Kaikkea muuta. Taas pakotetaan. Siellä se menee hakeen kamoja ja ihan varmasti pakottaa mutkin taas jälleen. Se on toi kaveri. Se pakottaa mut näille heikoille jäille. Kuunnelkaa nyt itse. Tämmöisiä lumen peittämiä suojärviä. Näihin tässä joutuu. Sanotaan, että luistellessa näkee hienoja huviloita ja muita. Toi äijä pakottaa mut kohta uimaan ihan varmaan. Kato, se nyt tulee ton sauvan kanssa. Eteenpäin. Tää on just tämmöstä. Tämmöisiin paikkoihin se pakottaa. Joka saakelin kerta. Mene vaan edellä, kyllä se kestää. Seuraavana rummusta läpi. Ja nyt se pakottaa mut tonne rumpuun. Sitten nämä retkenvetäjät vie sitten tämmöisiin paikkaan. Tässä on tämmöstä piikkilankaa ja sähköäkin vielä. Ja sanoo, että tuolla se järvi on, että sinne vaan. Tässä aina ehtii hetken hengähtää, kun toi piiskuri laittaa noita kenkiä jalkaan. Tai mikä luistin onko. Luistele saaristossa, sanotaan. Sanovat, että voi nauttia vapaudesta merellä. Tämmöstä tän sitten on.
valvontaa. Aina vaan. Tääkin retki piti päättää johonkin tulisteluun. Mukavaa yhteismeininkiä ja tässä sitä ollaan. Betonirengas ja jotain suota. Luvattiin taas kauniita maisemia ja sitten toi yksi tuomo luistelee jonnekin suolle, että ei muuta kuin retkelle mukaan, että on hieno meininki. Ja tämähän on sitten kanssa ihan tätä luistelua parhaimmillaan. Jossain pimeässä entisen Merenlahden pohjukassa pyöritto ukon perässä. Mitään ei näy ja kylmä ja pimeetä ja tämmöstä, mutta ei muuta kuin kaikki vaan retkiluistelemaan. Oletko sinä kokenut vastaavaa? Jos olet, muista, että retkiluistelun uhreille on olemassa oma tukiseura RUTS. Katso lisää netistä.